tuli ostettu tämmöistä, kun kaupassa oli, että nää poistuu valikomasta. En ihmetellä, että poistuu valikomasta. On niin vitun kitkerää paskaa, ettei jumalauta. Se on niinku ihan hintsu, semmonen karbolalonkero sivuvivahde. Mut muuten se maistuu kitkerältä. Onneksi poistuu valikoimista. Ja nyt on tämmönen kiva söpö käsidesi. Mikä käy päähän, kun sitä ottaa tästä näin. Tälleen vetää käsidesiä, et se käy päähän. Kanssa ruutetaan vähän tälleen käteen. Sillä tälleen. Dude. Joo. Kyllä se tuntuu siltä, että se pää käy. Mut anyways. Nyt on oma pikkuinen käsidesi. Ei pääse korona enää pahempaa yllättämään. Hitosti tämmösiä koronakarkkeja. Neihin on kaikki aivastellut ja kaikki rämpinyt ja vittu. Mitä hyötyä pitää mitään vittu suojaa, jos irtokarkkitkin on irtokarkkeja, irtobananit on irtobananeja, ja mitä hyötyä millään on vittu, jos kaikki irtotuotteet on edelleen täynnä bakteereita. Virukset kantautuu sieltä, irtovirukset hyppää. Mut joo, irtokarkkeja ostin ja kauhean makuisia kariloja. Kauheita kitkeryyttä. No, ennemmin tuota joku turpa ottaa seuraaviin lähetyksiin.